tietävät, millainen on suomalainen juomatapa. Suomalainen juo harvoin, mutta kerran siihen ryhdyttyään sitäkin harjoitamme. Nauttiessaan alkoholia hän yleisen käsityksen mukaan suosii mielellään väkeviä juomia. Onnettomuudekseen suomalaisella on huono viinapää, ja vaikka hän juokin vähän verrattuna monien muiden maiden asukkaisiin, saahan aikaan tavattomasti harmillisia seurauksia. Muuttumien sodanjälkeisenä aikana on vaikuttanut alkoholin kulutukseen, eri juomalajien suosioon ja alkoholin käyttäjien lukumäärään. Sodan jälkeen on alkoholin tilastoitu vuosikulutus kasvanut nelinkertaisesti. Väkevät juomat ovat välillä menettäneet asemiaan ja vähitellen taas vallanneet ne takaisin. Ja raittiiden osuus väestöstä on alentunut. Väestön elinkeinorakenne on muuttunut. Tulee olemassa yhtenäistä suomalaisille tyypillistä juomistiheyttä. Sodan jälkeisenä kautena juomistiheys näyttää kasvaneen. Silti voi sanoa, että suomalaiset juovat edelleenkin suhteellisen harvoin. Päivittäin alkoholia käyttävien osuus on säilynyt viime vuosikymmenet suurin piirtein samalla tasolla, alle 10%. Muuten vuonna 1976 oli miespuolisten alkoholin käyttäjien keskikulutus runsas 15 litraa 100% alkoholia vuodessa. No niin, katsotaanpas nyt tätä kaavakuvaa tässä. Tässä on tämän henkilön maksa, mahalaukku ja aivot. Ja nyt hän on menossa ryyppäämään, joten alkoholi menee hänen mahalaukkuun. Ja kuinka se vaikuttaa maksaan ja sitä myöten myös aivoihin. Se menee verenkierron kautta sinne päähän. Ja kuten tästä seuraavasta voimme nähdä, liika alkoholin käyttö aiheuttaa ylenantamista. Liika alkoholin nauttiminen saattaa johtaa alkoholimyrkytykseen. Alkoholimyrkytyksellä tarkoitetaan syvää tajuttomuuteen johtavaa ja hengenvaarallista humalaa. Kokemattomille alkoholin käyttäjälle jo 2-3 promilleen alkoholipitoisuus aiheuttaa tajuttomuuden ja hengenvaara. Alkoholin käyttäjät sen sijaan voivat olla tajussaan vielä veren alkoholipitoisuuden ollessa 5-7 promille. Alkoholimyrkytyksestä voidaan kuitenkin puhua, kun veren alkoholipitoisuus ylittää 3 promillia. Jokainen tajuton humalainen, jota ei saada kunnolla herätetyksi, kuuluu terveyskeskuksen tai sairaanan hoitoon. Yleensä hoidoksi riittää tarkkailu ja odottaminen, että veren alkoholipitoisuus laskee riittävästi ja potilas tulee tajuun. Alkoholimyrkytykseen kuolee Suomessa 200-300 henkeä vuosittain. Väkilukuun suhteutettuna tämä on maailman huippuluokkaa ja liittyneen rajuihin suomalaisen juomatapoihin. Kuolinmekanismina on hengityspysähdys ja sitä seuraava sydänpysähdys. Kuolemat tapahtuvat jokseenkin rikkisairaaloiden ulkopuolella. Jos asianomainen saadaan sairaalahoitoon, hän on melko varmasti selviä hengissä. Tämän ryyppäämisen seurauksena tuloksena voi olla krapula. Krapululla tarkoitetaan suhteellisen lyhyttä, korkeintaan 2-3 päivää kestänyttä juomakautta seuraavaa epämiellyttävää olotilaa. Sen oireet ovat hyvin moninaiset, voiden vaihdella lievästä masennuksesta rajuihin oksennuksiin ja kouristuskohtauksiin. Tavallisimmat oireet ovat hikoilu, vapina, päänsärky, pahoinvointi, masennus, ripuli ja keskittymisvaikeudet. Oireet vaihtelevat hyvin paljon henkilöstä toiseen ja samalla henkilölläkin kerrasta toiseen. Krapulan syntymekanismia ei tarkkaan tunneta, mutta mitä todennäköisimmin se on keskushermosta peräinen oire. Eli se johtuu alkoholin keskushermosta vaikutuksista, kuten humala. Alkoholin aiheuttamilla aineenvaihduntamuutoksilla ei ole osuutta krapulan synnyssä. Paras krapulan hoitokeino on odottaminen. Tavallinen krapula paranee yleensä muutamassa tunnissa sen jälkeen, kun alkoholi on palannut pois elimistöstä. Riski kohoaa veren alkoholipitoisuuden kasvaessa ja alkoholipitoisuuden ylittäessä 0,7-0,8 promillea onnettomuusriski kohoaa jyrkästi. Useimmiten juopunut osapuoli kuolee polkupyörä- ja jalankulkija onnettomuuksissa.
Moottoriajoneuvo-onnettomuuksissa saa surmansa juopunan kuljettajan lisäksi usein myös joku muu. Vuoden 90 alkupuoliskolla 32% kuolonkolareista oli rattijuoppojen aiheuttama. Sen alkoholin käytön seurauksena myös maksa ja aivot ovat vaarassa. Ja näiden riskien lisäksi myös sosiaaliset ja taloudelliset haittajat ovat uhkana. Lopuksi näytämme teille muutamia esimerkkejä tosielämästä siitä, miten liiallinen alkoholin käyttö saattaa vaikeuttaa sosiaalista käyttöä. Kyllä he kevät on varmaan tulossa. Kaikki tältä kertaa. Jätämme teidät nyt tämän videopätkän. Vittu mitään, hei! Tää on se rauhana pistetään. Ei oikein, kyllä nyt tää on. On rauhassa. Tämä on sitten kyllä viimeinen.